Kavosta! Elille vaan tytö! Tuiman näköinen toimittaja kuvaaja. Eikö ole kiva, kun sulla ei kiva, että sullakaan ei joskus yhtään mitään hommaa, kun muuttuko on homma. Niin kaikki. Justi hoidin pallota kaikki. Älä nyt viitti. Hyvä sekunti, jos joskus ois. Kontrolloidu hyvä. Kyllä on alipelaaja. Katse palloon! Iivistää! Laita itkes pallo! Hyvä Liina, just näin! Tämä Saara. Eteenpäin vaan. Tuva. Kiia Jarkka liikkeelle! Kamustaa! Hilja Juttoja, aivan oikein! Väkiä! Kamustaa! Sama tulee hänelle! Hilja Vilkase oikealle! Loistavaa, Viivi! Tänään tehdään jalkapallon. Eikö? Anni, pyydä noissa! Isommalla äänellä! Vastava! Hieno Viivi! Anni, ihan huikeassa paikassa olit! Enemmän vaan ääntä vielä! Voimaa! Tahtoo musta! Thank you.
kuuluu. Ja Vilma loppuun asti seuraa. Rafa P. Oikee pallo iske! Oisko vaan! Mennään vauhtiin! Yes! Hyvä Nannu! Hyvä Anni, hyvä aloitte! Illa loistavasti luettu tilanne ihan oikein! Se lähtee sinne.
Se toinen puoli. Oista vaan Emmi. Ajatus hyvä Nannu. Oi. Ei joo! Tää oli Villa hyvin luettu, pidetty linjaa. Mene vaan Vilma uudelleen! Nyt vielä lähemmäs! Ota vielä! Ja ylöspäin sininen! Toi Oona! Hyvä oli! Hyvä oli! Oonan pallo! Ja leveä vaan! Mä sininen, just toi, nyt alkaa löytymään. Hyvä musta. Mä vaan ruveta tekee sitä duunia taas. Käynnistetään ne jalat sieltä. Musta ykkösille. Hieno kappe. Erik. Vaan just toi. Pallo kohti vaan, pallo kohti vaan! Noi, loistava! On tilaa. Loistava Anni. Pelissä. Ai. Jep. Kävivi. Hieno mustaa. Saara. Täällä on ammutan koko ajan valtava sinne. Tää mustaa! Niin mä kallistuin vasemmalla. Silloinhan se tavallaan totesit sen laitapakin roolin siellä, koska toppani siitä tuota... Silloin kun tuolta puolen menee, seuraat sen oman puolen pelaajan silloin, koska toppani siirtyy silloin tonne. Kyllä hän kontrolloi. Jos se siellä on vaaraa, silloin ei. Jos on vaara, silloin me ei jeesaa. Niin. Lähellä vaan. Loistava Emmi! Oikee! Hyvä pallo, Saara! Kuukulle maalin teko! Hieno Kiia ja Saara! Ei,
takia ja voitat takas! Voitat takas! Takia! Hyvä Saskia, hyvin hoidettu tilanne. Hyvä pelaa! Hyvä Sofi! Haluan! Jokataan! Hyvä Tuuli, hyvä Nette, hyvin hoiditte. Leiri! Ole paikat, kustava Leiri! Samalla tulee! Tiivis! Oma Annin tila! Niina kavenna, Niina kavenna! Tuuli, selän takana! Hienoa, kato, loistava viini! Ja mennään, mennään mukaan! Lännu paina vaan! Loistava pinjaa! Hyvä pallo Sonja! Hieno Meri! Anni! Loistava Meri! Huikeeta viivi! Hieno Anni! Hieno viivi! Meri! Hyvä musta! Sido, sido nyt. Mennään sinne päin. Anni. Ei mitään. Hyvä viivi.
Pidetään se metri, niin mä näen sen. Mä en yritä muistaa. Näin se vittuu. Vakataan! Hyvä oli kato! Vakataan! Hyvä aloite Anni! Hieno naku! Niin kato se paitsi jo linjaa. Hieno pallo! Tässä vielä! Ne voi keksi! Vasta vaan ette! Kue! Jarassa, jäljelle! Nyt pelattu sininen! Hieno Vilma! Hyvä viivi, ei mitään! Veli ja vaan Vilma! Hyvä viivi! Hyvä viivi!
Voita! Näin, very good, Aino! Jatkaa. Ota meri käteen! Rauhoita hetki! Anni vaan kohti keskustaa, ota happea samalla. Tiivistä vaan tuolle puolelle kohti keskustaa. Enokia! Come on!
Välinette! Väline olitte menossa Jossu ja Sanni! Haluais kentälle. Olisi paljon asiaa, mitä niille pitäisi sanoa. Avusta pelille vaan, tytöt! Viivi!
Olitteko tytöt? Parille mustaa! Ei! Kiviä Emmi, paikat vaihtuu hetkeksi! Turhaa pitää. Ei, se oli ihan hallussa. Tätä nyt. Musta ykkösille! Ja saman taisi tulla sieltä se, niin kun miettii se ainoa punainen, kun tuli, niin se on alimpana pelaajana, jos rikot. Niin, että vaikka ei suoraan tilata. Vaikka ei ole tilattu, okay. Niin se on punainen. Samo musta! Tytöt! Samo peliä, vaan musta! Ja nyt on seuraavalle peikalle sieltä. Me ihmettelit selostaessaan sitä, että miksi tästä tuli. Joo. Tai miksi ei tullut tuota pilkkuu siitä, siitä tilanteesta. Se, mikä ne sääntö on tossa, että jos jalasta tulee käteen, niin silloin ei tuo. Pääsee eteenpäin. Emmi! Sinne, Helena vaan. 16 rajaa.
Hyvä Anni. Hyvä. Pudota Veera viivi vähän. Pauli Saara! Maalitteko vaan! Veera, maalitteko vaan! Vielä vaan, vielä vaan! Kyllä eteenpäin, eteenpäin, eteenpäin! Joo, sinuakin ja sinuakin ja sinuakin! Jossu! Hyvä maali! 25 teki 42 minuuttia. Nyt sininen! Heti hereillä! Ei lopu kesken! Nyt hereillä! Tannu! Tannu! Nyt voi tehdä! Ai! Hei! Apuja! Thank you.
Eero! Jarmo, mennään! Oppa, mennään!
Ei oo Emmi mitään kiire eikä hätää. Ei Emmi maalinteko tuu Saara antamaan. Hereillä vaan, hereillä! Päätyvä! Thank you.
Tule kiinni tänne laittoon. Anna. Hyvä hanski!
Joo, tähän vaan.